Hei, mä keksin hyvän jutun tähän kyllä-haasteeseen. Haluaisitteko te nukkua munkaan kaikki tän yön ulkona? Molemmat sanoo kyllä. No okei, kyllä. Kyllä kai mekin sitten. Mä en kyllä haluaisi lähteä mukaan, mutta on vähän pakko. No mäkin tuu. Pakko lähteä, joten lähen. Ja sitten Shetan säkillä. Okei. Kaikki lähti. No, oli se kuitenkin pakko. Mut nyt joku saa sanoa jollekin nyt. No, vaikka Varsalle. Käykää tuomassa mulle omena, punainen omena. Mä en tykkää sitä. Kumpi se hakee? No, vaikka mä. Okei, hyvä. Okei. Voi, iso loikka. Juoksuraviin. Oho, ovet on auki. Kuka täällä on? No aivan sama. Mä menen silti. Oi, tossa on tää punainen omena. Pitää kantaa. Se on siinä. Kiitos. Hyi, mä en halua katsoakaan. Auta mua. No enkä auta. Kyllä sä nyt joudut auttaa. No aivan sama. Tosi hyvää. Mä en muutustelen tätä vielä puoli päivää. Mä en pysty edes katsomaan sitä. Se on niin ällöttävä. Nyt mä menen takaisin samaan paikkaan. Boing. Mene. Yes.